Mulla on semmoinen aihe, että tieto- ja viestintäteknologian opetuksessa keskiajalta kohti uutta aikaa. Otsikko on monimerkityksellinen ja tuun sitä avaamaan tässä puolen tunnin aikana. Mä kysyin mun 7-vuotiaalta tyttäreltä, kun valmistelin tätä esitystä, hän on juuri oppinut lukemaan ja luki ton otsikon tuosta mun ruudulta. Ja sitten kysyin häneltä, että no mistäs mun pitäisi puhua. Kysyin häneltä, mistä mun pitäisi puhua, ja oikeastaan mun ajatuksena siinä, kun sitten rupesin tätä kysymään häneltä, niin tuli mieleen semmoinen haastattelu, minkä mä luin. Umberto Egoa haastateltiin liittyen Wikipediaan, ja hän oli vahvasti sitä mieltä, että tämmöinen joukkoälykkyys ei ole Wikipedian takana, vaan oikeastaan tämmöinen motivoituneiden joukkojen älykkyys. Ja nyt tietenkin siinä mun tyttäreni osoitti motivoitumista esittämällä tämän kysymyksen sulle. Ja tämä nyt toimii aasinsiltana tähän porukkaan, mikä täälläkin oli. Eli mä väittäisin, että me ollaan semmoinen motivoitunut joukko, ei joukko laajasti. Ja tosiaan Umberto Eco on sitä mieltä, että Wikipediassakin toteutuu se motivoituneen joukon älykkyys. Eli ihmiset, jotka on aidosti kiinnostuneita siitä aiheesta ja sillä tavalla sitten on tullut, mitä sitten on tullut. No, eli tyttäreni oli motivoitunut tähän kysymykseen ja kysyi häneltä, että no mitä tämän otsikon alla pitäisi puhua, ja hän kertoi mulle, että mun pitää ehdottomasti puhua smurfeista ja Wikipediasta, koska Smurfi-elokuvassa esiintyy Wikipedia isossa roolissa, jos olette sen nähnyt. Sehän ihan hyvin kyllä sopisikin tähän aiheeseen, mutta en nyt kuitenkaan tän enempää puhu tästä aiheesta. Mutta toi otsikkoon liittyen mä ajattelin puhua semmoisesta ajatuksesta, että voimmeko, tai kysymystä rupesin sitten pohtimaan, että voidaanko me löytää tästä tieto- ja viestintäteknologian opetuskäytön historiasta. Tämä yhdistys on nyt 10 vuotta vanha ja tieto- ja viestintäteknologia on opetuksessa käytetty toki pitempään. Voidaanko me löytää tästä jotain semmoisia vaiheita, joita me voitaisiin nimetä ja ehkä arvottaa niitä jollain tavalla? Ehkä toiset vaiheet on ollut arvokkaampia kuin toiset vaiheet ja ehkä sitä kautta sitten nähdä, mihin päin me ollaan menossa. Niinpä mä valmistelin 3 asian agendan tähän puolelle tunnille, eli päätin puhua uudesta mediasta, eurooppalaisesta sivistyksestä hyvin nopeasti ja sitten lopulta tästä tieto- ja viestintäteknologiasta opetuksessa. Ja niin kuin huomaatte, niin nämä kaikki on tässä suomen kielen elatiivimuodossa, eli en kerro koko totuutta, vaan vähän raapasen näitä aiheita. Lyhyesti uudesta mediasta, ja tosiaan mä oon uuden median suunnittelu- ja oppimisen proffana Aalto-yliopiston taidetyössä korkeakoulussa. Mä pidän itseäni suunnittelijana taustaltaan. Mä oon kyllä kasvatustiedettä eka opiskellut, ja sitä kautta sitten webin myötä 90-luvun alkupuolella tulin tälle IT-puolelle. Mä oon itse asiassa ensimmäisen tietokoneeni ostanut isotätini perinnöllä, eli 10 000 markalla, silloin kun aloitin opiskelemaan vuonna 1991. Eli mä en oikeastaan ole mitenkään natiivi, mä en ole kasvanut tietokonepeleen kanssa, vaan oikeastaan vasta internet- tai webin tulemisen myötä innostuin newsgroupeista ja irkistä ja niin edelleen. Eli mulla on tämmöinen kasvatustieteellinen tausta, sitten webin myötä päädyin suunnittelemaan webisovelluksia ja internetsivuja ja jäin tälle tielle. Huomasin, että itse asiassa olen suunnittelija. Tässä on muutamia esimerkkejä mun portfoliosta. Ja päädyin taidetyöseen korkeakouluun, tein siellä opinnot ja väittelin sieltä. Ja Taikissa meillä on tämmöinen medialaboratorio, missä me koulutetaan uuden median suunnittelijoita, ja siellä mulla on tämmöinen oppimisympäristöjen tutkimusryhmä, ja me tehdään tämmöistä design-tutkimusta, eli ollaan teorialähtöisiä, tehdään paljon kasvatustieteilijöiden, kasvatuspsykologien kanssa yhteistyötä, mutta tehdään sovelluksia, eli tämä on tämmöinen meidän ominaislaatu, kun me ollaan taidetyössä korkeakoulussa, että me tehdään asioita, designataan, protoillaan yhdessä ihmisten kanssa. Eli ei tehdä perinteistä akateemista tutkimusta sillä tavalla kuin vaikka kasvatustieteen puolella, vaan me kokeillaan erilaisia sovelluksia. Tuossa on muutamia esimerkkejä, mitä me ollaan tehty. Joskus jopa ihan hardista ollaan vähän häkätty, eli,
eli semmoista mobiilipalvelua, mobiilivikiin liittyen jouduttiin avaamaan tietokoneita ja laittamaan sinne vähän uusia palikoita. Muutamia esimerkkejä, mistä ehkä tunnettekin, varsinkin jos tiedätte Tarmon työn. Tarmo on siis mun ryhmässä. Lemil, mikä on avoimia oppimateriaaleja, Teamup, mitä ollaan nyt viime aikoina tehty, ja sitten FLEkin löytyy tuolta vasemmasta yläkulmasta. Ja tosiaan tämä meidän tapa toimia niin tulee tästä designin tai taiteen traditiosta, ja siinä on olennaista se, että meillä keskitytään kokemukseen. Eli me suunnitellaan kokemusta. Ja nythän tämä on käytettävyyden ehkä seuraava vaihe, kun me ei enää puhuta siitä, että se on helppo käyttää, mutta se tuottaa jonkinlaisen elämyksen tai kokemuksen. Ja tämä on meidän tavallaan lähestymistapa tähän koko meidän työhön, joka tulee semmoista, designerit tai suunnittelijat ei voi toimia irrallaan ihmisistä, eli tämä on hyvin ihmiskeskeistä toimintaa. Ja vaikka nyt jos ajatellaan tätä Aalto-kokonaisuutta, niin kyllä tämä taidettelinen korkeakoulu on se humanistinen porukka, tai se ydin siellä, kiistämättä sitä, etteikö humanisteja voisi löytyä kauppakorkeakoulusta tai tekniikan puoleltakin. Ja miksi sitten tämä taide, niin kun kuitenkin toimitaan teknologian parissa, niin tämä on soveltaen menee tuonne Mika Pantsarin kirjaan, kuinka teknologia kesytetään, niin hän puhuu miten teknologiaan suhtaudutaan, uuteen teknologiaan, ja mä oon vähän rakentanut sen Pantsarin ajattelun päälle ja tunnistanut, että jos me ajatellaan uusia teknologioita, niin voidaan tunnistaa semmoinen vaihe, milloin ne on oikeastaan kokeellisen taiteen piirissä tulee esiin. Ja nyt me voidaan ajatella kokeelliseen taiteeseen vaikka science fiction kirjallisuus myös, usein myös ihan avant-garde-taiteessa näkyy viitteitä siitä jostain uusista teknologioista. Paljon nyt tehdään monenlaista, esimerkiksi biotaide on semmoinen ala, mikä on avant-garde-taidetta. Tehdään tämmöisiä, just katselin yhtä teosta, missä on manipuloitu perhosia niin, että niille perhosten siipeen tulee erilaisia kuvioita. Eli tehdään biologista manipulointia, miten saadaan muutettua perhosen siipiä. No tämä on tämmöistä avant-gardea. Sitten jossain vaiheessa tämmöisistä uusista teknologioista Pantsarin mukaan tulee, niihin suhtaudutaan tämmöisenä hyödyttömänä leluna. Jos me ajatellaan kännyköitä 80-luvulla, niin se oli tämmöinen juppinalle, jolle nyt kukaan ei oikeasti tarvinnut, mutta sitä oli kiva näytellä kavereille ja sillä oli kiva leikkiä. Sitten tulee vaihe, milloin me ajatellaan teknologiaa tämmöisenä tuottavuutta lisäävänä välineenä. Eli se kännykkä on ihan välttämätön, koska me ollaan kiireisiä ja tarvitaan sitä. Sitten se kesyyntyy, tulee arkipäivästyy ja väittäisin, että sitten se palaa ei avant-garden, vaan tuonne estabilisoituneen taiteen piiriin. Jos käytte nykyään nykytaiteen museoissa, niin ne on täynnä kännyköitä esimerkiksi. Eli mä väitän, että tällä tavalla teknologia usein kehittyy, ja silloin kun me lähestytään sitä taiteen ja designin näkökulmasta, niin me pystytään olemaan tuolla kokeellisella puolella ja tekemään siellä asioita. No, mitä mä näen, että tällä hetkellä tapahtuu, jos mä mietin uutta mediaa ja meidän aluetta, niin mä väittäisin, että kaikki mikä on digitaalista, niin tulee osaksi todellisuutta, ja sitten todellisuus tulee osaksi digitaalista kamaa. No, tämä on tämmöinen käsitteellinen juttu, että mikä nyt on todellista ja mikä taas digitaalista, voiko semmoista puhua. Mä en tykkää puhua virtuaalisesta ja oikeasta, semmoista erottelua, ja sitten tarkoituksella käytän tämmöistä aika abstraktia kama-sanaa tässä yhteydessä. Ja mitä tämä tarkoittaa käytännössä? Mulla on muutama esimerkki. Eli että jos me ajatellaan viime aikojen sovelluksia, että miten digitaalinen tulee osaksi todellisuutta, no augmented reality on kaikille tuttu varmaankin, eli näitä sovelluksia tulee nyt paljon, missä puhelimella voi katsoa tätä videokuvaa ja sitten sinne lisätään asioita siihen todellisuuteen, eli tässä esimerkissä nyt vaikka mainoksia tai tietoja jostain rakennuksesta. Toinen esimerkki samaa aihetta, eli tämä, miten todellisuus tulee osaksi digitaalista kamaa, niin mulla on siitä pieni video, toivottavasti äänet toimii.
looks extremely f***ing ridiculous. I want it. Kung Fu Live. Enjoyably ridiculous. Hard game to stop playing once you feel the impact. Headbutts, butt slams, and knees to the groin. If you have the PlayStation Eye, this is a must-have. Release your inner Bruce Lee. It's a load of fun and a serious workout. As a party game, its value is second to none. Star in your own comic book adventure. Simply put, Kung Fu Live is just plain fun. Debate over. Kung Fu Live wins. Launched on PlayStation Network on December 7th. Eli toi on esimerkki siitä, miten todellisuus, eli sun fotorealistinen kuva irrotetaan ja tuodaan osaksi digitaalista maailmaa. Ja nyt mun mielestä toi on mielenkiintoinen miettiä tota myös tästä näkökulmasta. Toi siis toi firma, mikä tekee tota peliä, on semmoinen startuppi, joka on lähtenyt meidän labrasta ja yhteistyössä teknisen korkeakoulun ihmisten kanssa ovat perustaneet yrityksen ja ne ensimmäiset kokeilut reilu 10 vuotta sitten oli täällä kokeellisen taiteen puolella. Webbikamerat oli tullut ja tämmöinen yksinkertainen videonäkö sovellukset, mitä sitten ihmiset rupesi häkkäilemään. Ja nyt mun mielestä totakin voi miettiä, että missä me mennään, jos se on lähtenyt reilu 10 vuotta sitten jonkinlaista kokeellisen taiteen parista. Toi ilmeisesti on nyt tuommoisen hyödyttömän lelun vaiheessa. Jossain vaiheessa me voidaan kuvitella ehkä tuottavuutta lisääviä sovelluksia. Onko meidän tulevaisuuden videoneuvottelu semmoinen, että meillä on fotorealistiset avatarit, mitkä on fotorealistisessa ympäristössä toimivat jossain tästä tämä tila kuvattu vähän niin kuin Google Street View -tyyppisesti ja me liikutaan siinä fotorealistisessa tilassa, taikka videokuvassa. Ja silloin me voitaisiin ajatella, että se olisi jotain tuottavuutta lisäävää ja sitten se kesyyntyy, eli tulee arkipäiväiseksi ja kenties me se palaa taas sinne taiteen kentälle. No, tämä tämmöisenä pika-alustuksena tästä teemasta uusi media, eli uusi media on toki paljon muuta kuin internettiä ja webbiä. Se on edelleen tärkeä osa siitä ja mä oon sitä mieltä, että oikeastaan uusi media pitäisi aina ymmärtää tästä sosiaalisen median näkökulmasta. Mutta sitten pikaisesti tästä aiheesta eurooppalaisesta sivistyksestä ja nyt mä sitten palaan tähän aiheeseen, että voidaanko me löytää niitä jotain vaiheita tieto- ja viestintäteknologian opetuksesta, mitä me voitaisiin vaiheista ja nähdä eri vaiheita ja sitten myös nähdä ja arvottaa niitä. Ja mä kelaan ihan pikaisesti tämä nyt kaikille meille, jotka historiaa vähänkään ollaan opiskeltu, niin kuin kaiketi koulussa käydään, niin on ihan tuttua kamaa, tähän ei mene kauaa. Eli jos me ajatellaan eurooppalaista sivistystä, niin me yleensä se jaetaan kolmeen vaiheeseen, eli antiikki, keskiaika ja uusi aika. Antiikki oli ihanaa aikaa, kaunista arkkitehtuuria, viisaita kreikkalaisia ihmisiä, myöhemmin tietenkin vielä Rooman empiriuminkin aikana, ja jos katsotaan vaikka antiikin Kreikan hyveitä, niin käytännöllinen viisaus, rohkeus, oikeamielisyys, kohtuullisuus, me kaikki varmaankin aika hyvin voidaan allekirjoittaa nämä tavoiteltavina asioina. No, voidaan myös tarkkailla meidän aikaamme, että Kreikasta ei ehkä nykykreikasta löydy näitä hyveitä eikä yleensäkään Euroopasta, jos vaikka läntisestä maailmasta tällä hetkellä, mutta me jaetaan ehkä tämä arvomaailma edelleen. Keskiaikaan yleensä se kuvataan tämmöisenä erittäin ankeana aikana, puhutaan pimeästä keskiajasta, jolloin rutto vaivasi ja kirkolla oli valta ja oli noita vainoja. Itse asiassa historioitsijat puhuu, että tämä on vähän konstruktio, minkä sitten uuden ajan renessanssin historioitsijat rakensivat, jotta he voisivat erottautua tästä keskiajasta. Monet historioitsijat on sitä mieltä, että keskiaika itse asiassa oli aika mukavaakin aikaa monissa kaupunkivaltioissa. Mutta ei mennä siihen, pidetään yllä tätä konstruktiota, mitä sitten on tehty.
Ja sitten voidaan ajatella, että uusi aika, joka alkaa siinä 1400-luvulta, ja renessanssi, Leonardo da Vinci ehkä sen hienoimpana edustajana, ihminen, joka oli mestarillinen taiteilija, insinööri, arkkitehti ja niin edelleen, osasi ihan mitä vaan. Ja tämä me nähdään tämmöisenä jonkinlaisena paluuna myös tähän antiikin filosofiaan, eli uuden ajan renessanssin aikana antiikin filosofit ja kirjallisuus nousi uuteen arvoon, klassinen humanismi, keksintöjä, kauppaa, kukoistamista, joka rakensi sillä antiikille. Eli jos yksinkertaistajan tämän suuren linjan piirtää, niin kaiketi oli tämmöinen antiikin ihanuus, ikävä keskiaika ja sitten paluu uuteen aikaan, missä tunnistettiin jotain näistä antiikin hyveistä ja näkemyksistä. Ja niinpä mä nyt olen rakentanut sitten tätä tieto- ja viestintäteknologian opetuksessa tämmöisenä historiallisena kaarena, ja tämän mä itse asiassa esitän mun väitöskirjassanikin aikajanana, missä kuvaan, miten tieto- ja viestintäteknologia eri aikoina on käytetty. Ja mä oikeastaan aloitan sen vasta tuosta 70-luvun puolelta, milloin tieto- ja viestintäteknologia tuli kouluihin. Se johtuu siitä, että mun tutkimusala liittyy erityisesti kouluopetukseen ja oppilaitoksiin. Ja mä oon hahmottanut sitten tuommoiset 5 erilaista vaihetta, eli me aloitettiin sillä, että korostettiin tämmöistä ohjelmointia, trillausta, eli opetettiin IT:tä, opetettiin ohjelmointitaitoja, basickiä kouluissa, ja sitten opettaja teki pieniä tämmöisiä trillausharjoituksia kielten opetukseen tai matikan opetukseen. No myöhemmin sitten tuli tämä computer-based training, jonka liittyi myös teknologiaan, eli tuli CD-romput, tai jopa odotettiin, että tässä tulisi iso teollisuuden ala, erilaiset opetusromput 80-luvun puolella. 90-luvulla sitten webin myötä ruvettiin puhua internet-based trainingista, ja tämä CD-romppumaailmaa kritisoitiin, että tieto, mitä välitetään CD-rompuilla, ei ole ajantasaista, vaan organisaatiot ja muutokset on niin nopeita, että meidän täytyy välittää se verkon välityksellä. No sitten kaikki tuntee, että e-learningin tuohon vuoden 2001 liittyy tämänkin järjestön perustaminen, ja mä olen sitten väittänyt, että on tämä viimeinen vaihe, mikä sitten on tätä social software, free and open content on syntynyt tuossa 2000-luvun alkupuolella, ja me eletään sitä vaihetta tällä hetkelläkin. No mitä tulee sen jälkeen, en lähde ennustamaan tulevaisuutta, mutta jos me sitten tuohon eurooppalaiseen sivistyksen kolmivaiheisuuteen rupean vertaamaan tätä kehitystä, niin mä olin näkevinäni tämmöisen pimeän keskiajan tässä, joka liittyy tähän oikeastaan e-learning-aikaan ja sitten jonkinlaiseen uuteen aikaan. Ja tästä mä rupesin miettimään, että voitaisiko me löytää jotain antiikkia, voitaisiko me löytää jotain tuon 70-luvun alkupuolelta, jotain semmoista kukoistusta, millä olisi itse asiassa yhteys tänne, jopa tänne uuteen aikaan, mitä me nyt eletään, eli sosiaalista mediaa ja avoimia oppimateriaaleja. Ja itse asiassa sieltä löytyykin tämä antiikki, joka onkin mun viimeinen teema tässä esityksessä. Ja tämän antiikin mä esittelen kahden herran kautta, Dougal Engelbart ja Stuart Brand. Suosittelen, että googlaatte ja katsotte herrojen työtä. Dougal Engelbart on tällä hetkellä lähempänä 90 oleva tutkija, joka edelleen tekee kyllä töitä. Paikkaan Kalifornian piilaakso, eli Silicon Valley. Dougal Engelbart oli töissä Stanford Research Instituteissa, teki siellä uransa ja on näitä internetin 3 pisteestä ensimmäinen, joka oli siellä SRI:ssä. Tunnistaako joku tämän kuvan, mikä tässä on? Jyrki. Se on maailman ensimmäinen hiiri vuodelta 1968. Dougal Engelbart usein tunnistetaan, tai hänelle annetaan kreditti siitä, että hän kehitti hiiren, ja näinhän se onkin. Ikävä kyllä se hiiri on ollut niin dominoiva viime aikoina, onneksi nyt on katoamassa, että se on mun mielestä ongelmakin Dougal Engelbartin perinnön kannalta, että hänet aina leimataan, että hän keksi hiiren, koska hän keksi paljon muutakin ja tärkeämpää. Esimerkiksi tämmöisen computer-supported collaborative work-idean, eli
Eli ajatuksen siitä, että me tehdään yhdessä koneilla, rakennetaan tietoa yhdessä koneilla. Tästä hiirestä vielä sen verran. Mä olin itse tuolla Stanford Research Instituutissa yhden vuoden, ja heidän ergonomia-asiantuntija kieltää kaikkia tutkijoita käyttämästä hiirtä, koska se on niin huono ergonomisesti, eli kaikkien pitää opetella nämä näppäin komennot. Tämä on ehdoton sääntö koko instituutissa, koska ihmiset tekee töitä. Hauskaa tosiaan vaan se, että se hiiri on myös keksitty siinä laitoksessa. Mut siitä huolimatta. Eli Engelbartin perintöä niin kannattaa katsoa. Hän siis 60-luvulla rakensi tämmöistä omaa järjestelmää, mikä oli tämmöinen online-systeemi, missä ideana oli se, että me voidaan englanniksi augmented human intelligence, eli lisätään ihmisten ongelmanratkaisukykyä käyttämällä verkkoteknologiaa. Ja jos me katsotaan nyt vaikka Google Wavea tai jopa Google Plussaa, niin ne kaikki rakentaa tälle Engelbartin perinnölle. Hänellä oli esimerkiksi, tässä näkyy, hän kehitti hypertekstin käytännössä toimivaksi järjestelmäksi, träkkäämisen, kategorisoinnin. Hän esittelee semmoisessa demossa, mikä löytyy verkossakin, muun muassa videokonferenssin, missä kirjoitetaan dokkaria yhdessä, eli samanaikaisesti, mitä nyt vaikka Etherpad toteuttaa nykyään, tai Google Docs jollakin tavalla. Eli hän vuonna 1968 esittelee, kollega on tuolla Palo Altossa, ja hän on itse Stanfordin tuolla San Franciscossa, ja he esittelevät, miten videokonferenssiyhteyden kanssa he kirjoittavat yhteistä dokumenttia. On videoyhteys, ja sitten he kirjoittavat siinä yhdessä koodia. Eli Engelbartin traditiossa, mä ajattelen tähän sosiaaliseen mediaan, niin liittyy se, että hän esitteli ensimmäistä kertaa tämän ajatuksen, että tieto- ja viestintäteknologiaa pitäisi ja voisi käyttää tämmöisten maailman suurimpien ongelmien ratkaisemiseen yhdessä yhteistyössä muiden kanssa. No, Engelbart oli tutkija ja tiedemies, mutta sitten tämä toinen herra Stewart Brand on myös kiinnostava, ja heidän elämänsä kohtasivat myös Silicon Valleyssä pikaisesti siinä juuri vuonna 1968. Stewart Brand on 72-vuotias hippi, joka asuu nykyään semmoisessa hinaajassa, mikä seilaa siinä lahdella. Stewart Brand opiskeli eka designeriksi valokuvausta, ja sitten osallistui myös LSD-kokeisiin. Tämä on LSD-konferenssista 60-luvulta kuva hänestä. Ja hänellä oli yksi tämmöinen missio. Hän oli kiinnostunut laajasti kaikenlaista asioista, mutta oli vahvasti ideologinen myös. Ja hän kampanjoi tämmöisen asian puolesta. Hän oli varma, että täytyy olla joku salaliitto. Miksi, kun nyt on kuulentoja vielä ollut tehty, mutta avaruuslentoja, että miksi meillä ei ole näytetty valokuvaa maasta, joka olisi otettu avaruudesta. Ja hän tietenkin vetosi, että amerikkalaiset rakastaa salaliittoteorioita, että tässä on jotain hämärää, miksi hallitus ei ole julkaissut kuvaa maasta. Ja hän kampanjoi tämän asian puolesta siinä 60-luvulla monella eri tapaa, lähetti kirjeitä, pyysi ihmisiä lähettämään kirjeitä NASAan ja myös Neuvostoliiton avaruushallintoon. Ja lopulta NASA julkaisi tämän kuvan, jonka nyt kaikki varmaankin tunnistaa, eli kuva avaruudesta, ensimmäinen kuva, joka on otettu sieltä. Ja Brandilla, Stewart Brand, joka oli tämmöinen hippi ideologi, niin oli semmoinen ajatus, että ihmiset ymmärtäisivät, että me eletään yhdellä planeetalla, jos ne saisi ja näkisi tämän kuvan. Eli hän uskoi kuvan valtaan sillä tavalla, että tämä herättäisi ihmiset näkemään, että me elämme yhdellä planeetalla. Ja tämä on siis 60-lukua vielä. Ja sitten yllättävä käänne. Eli Stewart Brand, koska hän oli opiskellut valokuvausta ja elokuvausta, niin 68 hän oli tuolla Backstagella, kun Engelbart esitteli näitä uusia sosiaalisen median innovaatioita. Eli silloin sen järjestämiseen, että oli videoneuvottelut sun muut, niin tarvittiin filmiryhmä, mitä Stewart Brand oli tekemässä siellä yhdessä muiden opiskelijoiden kanssa. Ja hän näki tämän demon, eli Engelbartin idean siitä, että miten tietoa ja yhteistyöllä voidaan ratkaista maailman suurimpia ongelmia. No,
Engelbart tuli suuresta amerikkalaisesta tutkimuslaitoksesta ja Stewart Brandilla ei ollut semmoisia resursseja, että hän voisi ruveta rakentamaan jonkinlaista internetverkkoa tai verkkoa missä, ja palvelimia, missä tätä työtä tehtäisiin, mutta hän perusti lehden nimeltään Whole Earth Catalog, joka kannattaa myös googlettaa. Hänen idea oli se, että kuka vaan voi lähettää hänelle juttuja mistä vaan aiheesta ja hän julkaisee niistä lehteä. Eli tämmöinen niin sanottu user generated content -lehti, jossa sitten julkaistiin kaikenlaista ohjeita siitä, miten tehdä pikkuleipiä, siitä, miten hoitaa hevosia, siitä, miten tehdä maanmittausta, erilaisia hyödyllisiä asioita, miten ihmiset vois elää tämmöistä arvokasta, itsenäistä elämää, missä he tekevät asioita itse. Kiinnostavaa myös, että monet myöhemmin, esimerkiksi Steve Jobs viittaa Whole Earth Catalogiin ja puhuu tästä, kuinka hän rupesi miettimään asioita uudella tapaa ja oli tämän lehden tilaaja. Ja tähän on verrattu, että tämä Whole Earth Catalog oli vähän niin kuin Wikipedia tai internet ennen internettiä tai webbiä. No tämä unelma tästä ajatuksesta, että me kaikki voidaan jakaa yhdessä toisillemme hyödyllistä tietoa ja oppia sillä tavalla, jäi elämään ja voi ajatella, että webin tulemissa sitten tämä näkyy. Ja Stewart Brand, joka vieläkin on aktiivinen herra, pyörittää semmoista organisaatio San Franciscossa, joka yrittää saada ihmisiä ajattelemaan pitkäjänteisesti. Mutta 80-luvulla hän vielä oli perustamassa tämmöistä The Well-verkostoa, joka voisi sanoa, että se oli niin kuin Facebook 25 vuotta aikaisemmin Facebookia. Eli verkkoyhteisö, missä ihmiset jako. Eli samalla tavalla kuin Whole Earth Catalog jako analogisesti paperilla ideoita, ajatuksia, niin The Well sitten, kun webbi tuli, tai internetissä toimii eka postituslistana tai newsgroupina, niin rupesi toteuttaa sitä samaa ideaa. Ihmiset rupeaa yhdessä jakamaan ja verkottumaan verkossa. Ja mä näen, että itse asiassa tämä sosiaalisen median idea, avoimien vapaiden oppimateriaalien idea, sillä on tämä antiikin vaihe. Ja päätänkin tämän esityksen vielä palaamalla tähän ihan Erkkolan, joka voi olla teille tuttu muualtakin. Erkkola on meiltä valmistunut jonka gradu oli tämmöinen käsiteanalyysi siitä, mitä on sosiaalinen media. Ja ajattelin, että voitaisiin lukaista tätä vielä yhdessä, ja mä koitan selittää tätä hieman. Eli jos me ajatellaan, että sosiaalinen media on tämmöinen prosessi, missä rakennetaan yhteisiä merkityksiä. No mitä on oppiminen? Oppiminen on sitä, että me ymmärretään jotain asioita, ja tavallaan tämä yhteisten merkityksien ajatus on yhteydessä myös tietynlaiseen epistemologiseen tai käsitykseen tiedosta. Merkitykset on kuitenkin ihmisten luomia käsityksiä todellisuudesta. Eli niitä voi aina parantaa, ne voi aina olla virheellisiä, niihin täytyy aina suhtautua kriittisesti. Eli itse asiassa tämä, mitä me tehdään, kun me twiitataan tai kirjoitellaan Facebookissa tai muuten toimitaan sosiaalisen median välineillä, niin se on prosessi, missä syntyy yhteisiä merkityksiä. Tosiaan Erkkolan määritelmässä hän puhuu vertais- ja käyttötuotannosta. Tämä on kiinnostava mun mielestä. Wikipedia nyt on hyvä esimerkki vertaistuotannosta. Vertaiset, siellä on ehkä aika matala hierarkia. Kuka vaan voi ruveta wikipedistiksi. Ja käyttötuotanto. Ja käyttötuotanto nyt sit liittyy siihen, että meillä on kuitenkin tietotekniikka, joka vaikuttaa siihen sisältöön, mitä me saadaan sieltä. Eli yksinkertaistaen Facebookissa eri ihmisten postaukset nousee riippuen siitä, miten Facebookin algoritmit laskee, ollaanko me jonkun kavereita vai ei. Eli se meidän käyttö, ketä me luetaan, vaikuttaa siihen sisältöön, mitä me saadaan jatkossa. Ja tietenkin se on tämmöinen jälkiteollinen ilmiö ja sillä on vaikutuksia yhteiskuntaan, talouteen ja kulttuuriin, joka nyt varmaan tälle yleisölle täällä tänään ei ole mikään yllätys. Mutta olennaista näin oppimisen kannalta ja tässä historiallisessa näkökulmassa on tämä yhteisten merkityksien rakentaminen.
Eli että jos me katsotaan vielä tätä antiikkia, josta me voitaisiin oppia, ja mä luulen, että silloin kun me puhutaan tätä uutta aikaa ja sosiaalista mediaa ja avoimia sisältöjä, niin itse asiassa aika usein ihmiset viittaa tänne antiikin online-systeemiin, mikä on Engelbartin taikka Whole Earth-katalogiin taikka The Welliin, joka on ollut se alkuperäinen idea tässä internetissä taikka verkottuneessa tietotekniikassa. Sitten mä ajattelen, että oppimisen näkökulmasta meillä on ollut tämmöinen keskiaika, enemmän tai vähemmän pimeä keskiaika, mitä me ollaan eletty, ja olemme kohti menossa uutta aikaa, jolla siis on yhteys tänne antiikkiin. Minä sanon tässä vaiheessa kiitos.